Niin, Porissa oli Aleksin herätysvideo, niin tehdään nyt Jukan herätysvideo tällä kertaa. Sponsored by Penny. Huomenta. Onko se paljakin pullo sinne kainalossa sille? Helvetti, mitä helvettiä siellä nukut täällä? Hei, kello on jo 5. Ei. On! Oliko hyvä konjakki? Aika antiklimaattisi herätys. Niin on. Jatka hirveen tarra. Satana. Todella huomenta. Onko se konjakki pullo sulla kainalossa sillä? Seuraava. Lähetään Elomaa. Missä Elomaa? Mäkö päässyt tänne vaikka mun videoon? Vitun sänkyrosvo. Ei mua väsytä, mulla on vaan krapula. Nää herätysvideot vähän sukkaa, kun kaikki herää ennen kuin... Ja sitten kun ei oo megafonia, niin sitten yksi mikä puuttuu on Wilmi. Elomaa! No. Hei, sun piti sulla on vessamoppaus vuorossa, kun sä herät. Niin. Joo. Käydäänkö kuvaamassa vessassa kanssa? Käydään kuvaa vessa. Tässä se Aleksi oli. Pää oli tuolla ja perse oli tässä. Ei saatana. Niin toi on vielä se mietoversio, kun mä huuhtelin sen lattia, kun se oli laatannut lattialle edellisellä kerralla. Oletko sä on siivannut sen tolleen nätistä? Niin yrittänyt siivoa. Aina kun se olisi ollut toi puussa, jota näytti sillä ekalla kerralla. Niin... Sukilla mopan. Mulla olis täällä. Mulla olis täällä nyt sukaan. Hei, Marko. Varmaan ihan pienestä. Mulla olis täällä. Mulla olis täällä. Siinä paljon aukasi. Tässä vetää tuolla. Ei oo Jarno, ei tuu alkaa. Kannetaan se taas alas. Kuka se? Kaikki herää ennen kuin pääsee perkele. Mitä? Tää on huono hiipimä. Niin on. Oi vittu. Oi vittu. Älä. Onko rapula vai väsy? Kello. Atte, tuuks se tupakalle? Kello on 5. Oli se Vili. Oho, on. Moro moro, mitä äijä. Aivan. Pitää pipoa päähän, niin etukkaan. Kumppanisairätys! Rikuilös! Voi kiitos. Ole hyvä. Vittu ihan kuutamalla. Onko krapula väsynyt? Onko hyvä patja? Oh. Pehmyt ja silleen. Sulla on hieno peittokki. Voi kiitos. Kello vartti oli 3, sulla on vähän kiire pro-kisa. On vai? Täällä oli ehdoton petivaatteet, hei. Niin, ilman petivaatteita ei saanut nukkua. Juuksessa. Et nukkunut vaan sammui. Hei, kuka siellä on? Joku istuma Iivosen naaman päälle. Salla käy istumassa Teemun naaman. Toi Salla menee. Mäkin on raskalainen kanssa. Tuomatta herätystä ei kukkaan myötissä ole ennen saanut. Tämmöstä. Nyt ei oo krapula, nyt on väsynyt. Ostaa sitten verkkoa, jos mä oikein mahdun.
Mulla on torjuttu olo, kun tuolla on naama käännetty patiaan päin. Voisin melkein itkeä. No, se ei voi kääntyä, jos sä oot siinä. Paskanakki. Tai täytyy se hengittää. Ei tarvitse hengittäminen luusereille. Kyllä, kun Teemu kertoo Ruotsissa, että mitä tapahtui Suomeen. Ensin tuli hullu ranskalainen, sitten tuli hullumpi suomalainen. No, onko krapula vai väsynyt? Väsyttää. Aleksilla oli paljon paremmin vasta. Se ei mulla ole väsynyt, mulla on vakaa. No niin, veessys siellä selälle, sinne otetaan uusiksi. Tää on yhtä jumissa. Vähän kovasti ruotsalainen. No niin, prohkisa. Vittu. No, mitä oli iltapala? Pokerituuna. Hei, missä mun kalja? Se tiedät, mitä on aamupalaksi, eli se sama, mitä oli iltapalaksi. Jep. No niin, juomaan. Ihan selvästi suomalainen. Aika oikein ruotsalainen. Jos tuolla asuu Suomessa, niin se ei ole henkilö. Ah, sieltä tulee nyrkkeilijä ja hanskat kädet vaikka pitki. Meikö sä saunaa? Teemu oli nyt kyllä tämän aamun lottovoitto. Joo, mutta se ei halunnut sitä lottovoittoa. Vittu, ainut persen naama herännyt. No niin, vauhti, aika jo alkaa. No niin, niin onko kiire, sillä kello on yksi. Tää ei lähti vauhti. Joo, lähti vauhdilla. No mitä kaiken kaikkiaan sun herätykset? Osa heräsi valmiiksi ja mitäs viimeiset? Melkoinen antikliimaksi oli. Puuttu megafonia Will Vincent.